No niin, ja nyt on tullut aika päättää lähetyksemme. Radio Polaris jatkaa jälleen huomen iltana samaan vanhaan tuttuun aikaan, eli kello 6 aloitamme ja kello 12 lopetamme. Ja lähetystaajuutemmehän te tiedätte, se on 99 MHz, eikä se ole muuttunut viimeisen 10 vuoden aikana miksikään, joten miksipä se muuttuisi nytkään. Siis 99 MHz huomen iltana Radio Polaris International kaiuttaa ohjelmaansa kaikkialla Viitasaarella ja hieman laajemmallekin alueelle. Pysykään kuulolla huomen iltana, sillä huomenna alkaa todellinen show. Maailman parasta ohjelmaa, jos nyt yleensä maailman paras enää pystyy tulemaan sen paremmaksi kuin se jo nyt on. Joten hyvää yötä jälleen. Jatketaan ohjelman tekoa huomenna.